Antaa kuulua. Minä menin valintahalliin. Siellä oli valtavasti eukkoja ja pari äijääkin siinä rähisemässä, kun hinnat on taas nousseet niin, että ihan inhottaa. No niin, totisesti inhottaa. Varkaita! Varkaita, pettureita. Sillä tavalla me huudettiin. Tällä kertaa me päätetään itse hinnat. Maksetaan sen verran, kun maksettiin viime vuonna ja sitten rupeatte ryppyilemään. Me ei makseta mitään. Ottakaa tai jättäkää. Ja minä nostelin nokkaan ja röyhistin rintaan ja huusin, ei makseta. Ei makseta. Ei makseta. Ei makseta. Ja te menitte sitten ja pysäytitte junan. Niin, vedettiin hätäjarrusta. Sitten hypättiin kaikki kiskolle. Tukittiinko valin? Sua anteeksi, mutta tuo on minun mielestäni kusipäistä touhu. Joo, minustakin se on kusipäistä. Minä sanoinkin toveri, että turha meidän on tässä mekasta, että ne laskisi lippujen hintaa. Ei kerta kaikkiaan makseta mitään! Et ei makseta mitään? Ei niin. Kapis. Ei makseta!